Me ollaan Jeti ja Paula. Jeti on 2,5-vuotias, ihan tavallinen maatiaiskissa, joka on löytöeläinkodista meille tullut. Ja Jeti on semmoinen sosiaalinen ja hirveän reipas ja villi, mutta osaa sitten olla myös tosi kiltti ja semmoinen hellä meidän lellivauva. Jeti nukkuu meidän kanssa ja se on mukana tuolla ruuanlaitossa ja tiskauksessa ja kaikessa tämmöisessä. Ja töistä kun tulee kotiin, niin onhan se niinku huippu, kun toinen on vastassa ja se on hirveän iloinen, kun tulee. Että sitten on niinku hirveän hyvä mieli tulla kotiin ja sitten aina oottakin, että pääsis jo kotiin. Että kun joka päivä saa nauraa, että vaikka olisi ollut ihan hirveä päivä vaikka töissä tai muuten, niin sitten kotona kyllä naurattaa, kun toinen vettä jättää rallia tuolla ja kaikkea höpö juttuja tekee, niin se on kyllä ihan huippu. Niin Jetissä on parasta luonne, että se on niin sosiaalinen ja reipas ja kiltti, että sen kanssa on kyllä mukava olla.